Hiljaisuustempaus. Vai juoksutempaus? No, minä osallistun. Minäkin. Paljonko juokset? Lenkki alkaa ystäväpuistosta ja juoksemme kaupungin ympäri aina kaupungin talolle asti. Minä aion voittaa! Olen kaikista paras juoksija! Tämä ei ole kisailua, vaan hyvän tekeväisyyttä. Voittajat ovat he, joille me keräämme rahaa. Mennään pyytämään lisää nimikirjoituksia. Mikä ei ole kisailua? Nimareita mihin? He järjestävät hyväntekeväisyystempauksen. Juoksemista. Oi juku! Juoksutempaus! Vau vau! Olen osallistunut sellaiseen. Tai siis no en ole, mutta se oli vain juoksukisaa. Tai no oikeastaan se oli enemmänkin loikkimista, koska legenguruja. Mikset sinäkin järjestäisi jotain tempausta? Voisin kyllä. Tuohan on loistava idea. Juu, hyvä ehdotus. Mutta mitähän sitä sitten juoksutempaus on nyt sitten jo varattu? Voisinko minä järjestää semmoisen hyppelyyn? No, miten olisi? Hiljaisuustempaus. Niin, en usko, että pystyt olemaan hiljaa. Totta kai pystyn. Kiinni veti. Onpas hyväntekeväisyystempaukset suosittuja. Oi, tiedän sen kyllä. Tätä menoa minä olen puilla paljailla palkkapäivään asti. Joten, Katri, maksan sinulle, jos pystyt olemaan hiljaa tämän koko päivän. Selvä homma, pystyn siihen. Te kaikki pidätte minua papupatana, vaikka en ole yhtään sellainen. En saisi posteja jaettua, jos höpöttäisin koko ajan. Hän ei onnistu. No ei! Katriko päivän hiljaa? Ehkä hän onnistuukin siinä. Jep. Elikkä yksi juoksukierros koko ystävien kylän ympäri kaupungintalolle asti. Selvä. Niin! Minä aion voittaa! Olen koko kaupungin nopein. Ei, vaan koko maan, eikö maailman! Jere, tämä ei ole kisa. Ai, ei. Okei! Paikoillanne. Valmiit! Hep! Hyvä! Antaa mennä! Saatte juosta rauhassa, sillä suljimme autotiet. Jatkakaa vain! Hyvä! Oletko jo aloittanut hiljaisuustempauksesi? Me saamme enemmän rahaa, koska olen paras tempauksissa! Jere! Oletko kunnossa? En. Meidän olisi parasta hakea Tiina ja Niko. Ei, menkää. Jättäkää minut. Pärjään kyllä. Mutta Jere, sinun sattuu. Juoskaa. Hyvän tekeväisyyden ja minun takia. Niinkö, Katri? Sinäkö heidät haet? Kai se järjestyy kyllä. Onko joku loukannut nilkkansa? Jere! Menoksi! Olet pärjännyt loistavasti, tuppisuuna. Ei käynyt pahasti. Kävipäs, se on mennyttä. Se on vain venähtänyt. Nouse, koita kävellä. Ei onnistu. En voi juosta maaliin asti. Voi olla, että pysty juoksemaan enää koskaan. Ikinä. Jere, olet kunnossa tuota pikaa. Minä lupaan sen. Mutta entäs meidän juoksutempauksemme? Ai, terve Katri. Kiitoksia. Olet todella hiljainen tänään. Ai niin, tietty. Nyt muistankin hiljaisuustempauksesi. No, onnea matkaan vain. Varmaankin taas pilasoittaja. Moiset ovat alkaneet riivata. Onpa otsaa.
Puhelimesi soi taas. Varmaan se filasoittaja taas. Kalle tässä. Haloo? Haloo? Hei, ei minulla ole aikaa tähän. Parasta kiirehtiä. Martti, Mia ja Jere saavuttavat maalin kohta ja haluan olla silloin paikalla. Oi, niin. Se meidän on pakko nähdä. Mitä koetat sanoa? Hei, minä tiedän. Se on arvoitus. Se on iso. Tosi iso. Iso kaappi. Onko se elokuva? Kirja? Montako sanaa? Kaksiko? Enemmänkö? Päättäisit jo, Katri. Tulta! Ei se kyllä näyttänyt yhtään tulelta. Luulin, että koitat... Ei, tulta! Tulipalo! Savutuproa savupiipusta, eikä tiedä, onko sisällä ketään, koska kukaan ei avannut ovea ja juoksi tänne saakka kertomaan tämän teille. Tulta! Tulta! Ja nyt mokasin hiljaisuustempaukseni! Tulipalo! Niin! Nyt menoksi! Tänne päin! Tuossa! Oi. Kiitos, Katri. Olet oikea enkeli. Hyvä, Elli. Hienoa, Tomi. Hienosti tehty. Joo, mutta ilman Katrin apua. Oi, minne hän katosi? Sieltä he tulevat. Hyvä. Hienosti juostu. Täydellistä. Hetkinen, missä Jere on? Hän nyrjäytti nilkkansa. Katri meni hakemaan Annin ja asia on varmasti hoidossa. Ei vain sillä tavalla kuin kuvittelimme. Kyllä. Peläköön minä! Juoksi maaliin asti! Et. Niko ja Tiina juoksivat puolestasi. Tiesin hänet, et pysty olemaan tuppisuuna koko päivää. En. Ja minä kun pärjäsin niin mainiosti. Nyt kohteeni ei saakaan sitä, mitä lupasin. Pärjäsit paremmin kuin hyvin, Katri. Hirvittäviä asioita olisi tapahtunut ilman Katrin apua. Niin olisi. Kiitos, Katri. Harmi vain, kun tempauksesi meni mönkään. Jos hän olisi pysynyt hiljaa, tulipalo olisi voinut levitä muualle. Niin juuri. Kuulkaas, ystävät, voisimme silti antaa Katrille sponsorointirahat. Voi. Sitten kaikki olisivat tyytyväisiä. Joo. No, hei, Aku, älä ole ilonpilaaja. Tosi hienosti tehty. Purrataan Katrille! Hip hip! Hurraa! Kiitos! Kiitos kaikille! Haluaisin lausua kaikille Ystävien kylän asukkaille muutaman sadan kiitokseksi tästä kunniasta. Tietysti. Mutta jos haluat oikeasti ansaita sponsorirahasi, niin ehkä sinun pitäisi vielä jatkaa hiljaisuustempausta. Hei, tuohan on mainio idea. Sillä tavalla olen ansainnut rahat rehellisesti. Kiitos vielä kerran, kun kerroit tulipalosta. Ja... Ha, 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 ha.